Kurista, kurista! Vedä täysillä! Ja nyt! Voimaa potkuihin. Hyvä. Hyvä. Tatamilla 2 saatu päätökseen otteluun sarjassa naiset plus 68 kiloa. Ja voittaja tuomari äänin 3-0, punainen kulma Annika Jukila Pietarsaari. Revi pää pois. Seuraavaksi tatamilla 2 käydään ottelusarjassa miehet alle 80 kiloa, eli tatamilla 2 ottelevat seuraavaksi punaisessa kulmassa Henrik Lampinen Vaasa ja sinisessä kulmassa Markku Ylönen Tampere. Ja tatamilla 2 valmistautuu sen jälkeen Juha Nieminen Espoo, punainen kulma, ja sininen kulma Philips Asplund Pietarsaari. Hyvä, ja sieltä hakee. Nyt väännä. Väännä. Knock out. No niin, Sakke. Ilmeisesti ei jatketa.